katot muuhun ja mä hajon suhun. Tää tuntuu helpolta, just niin kuin ois tunnettu aina. I'll do it all night, do it with me. I'll take you to. Ei elämä, tarvis on mun elämään, sä oot ainoa syy, miksi jaksan elättää. Haluun sun syin, haluun heti, sun makse sano aika ja paikka, niin mä vaikka sinne juoksen. Ei elämä, tarvis on mun elämään, sä oot ainoa syy, miksi jaksan elättää. Nyt sä luokses vedät mua ja mä juoksen kohti sua, eikä lääkettä ees oo. Hei Aku, tuuppas nyt, mennään takas kotiin. Jätä se koira rauhaan. Tule, mennään. Oi kuinka pieni, lähtikö sun raka? Ei se siellä ole. Se siellä kuului, Aku lähti. Onks nyt on asiat tosi huonosti? Voi rakas, koita kestää, elämä on. Otanko turhaan sua sittenkin? Mitä jos vaan käy niin kuin muillekin? Välimatka piinaa ja painaa mua. Kuka päättää, ketkä saa onnistua? Oo siellä jossain silent night, holy night, all is calm, all is. Moro Pinja! Moi! Mut eikö se ollut niin, et jokainen on vähän homo? Kaupungilla siitä kuulen, että miesten kesken vietän aikaa. Vaikka säkin ehkä luulet niin, en oo homo. Aku, tuu mennä syömään, tule! Aku, tule mennä syömään! En tuu unohtaa nyt meidän hetki hyvin. Muistan pelkästään hyvät jutut, siihen mä pyrin, kyllä mäkin tyrin. Mut niin myössä, nää sovinnoneet on vähän myöhässä. Mutta haluun sun kuulevan, et sua rakastin. Haluisin ne kaikki kuukaudet nyt tähän takaisin. Nää sanat kasasin